Onko se lentokone? Ei, se on Flirtistarin uusi jakso, joten tervetuloa mukaan. Näette, mulla on uutta Feijoni, kun joulu tuli ja meni. Nyt on taas kevät jostain syystä Flirtistorissa, vaikka talve pitäisi jatkua vielä 500 vuotta. Mutta asia on nyt näin, ja mulla on tommoset vaatteet, että on tää yöpaita-asia, niin kuin viime jaksossa tuli tehtyä. Mutta mä sain siihen perapattua ton takin ja noi on vissiin vaan sukkahousut, mutta silti näyttää, että sillä olisi housut. Niin sit se näyttää edes jotenkin kunnolliselta. Ja sitten mä kasvatin mun hiukset ja päästin ne auki, niin nyt mulla on uusi weave. Ja sit mulla on pipo. Joten niin. Ja tuolla lukee, että mun pitää mennä bussipysäkille, että me voimme lähteä kotiin. Viimeksi mä koitin vissiin jotenkin auttaa Lysanderin ajoa sillä jutulla, mutta sitten kaikki meni päinperäisesti, niin mun pitää vissiin lähteä kotiin. Mut katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Olin todella syvällä ajatuksessani kävellessäni bussipysäkille, aurinko oli jo laskemassa. Ja sit tuli yhtäkkiä pimeätä. Ja sit tulikin joku ja puukutti mua selkään. Etsiessäni bussilippua laukusta, niin huomaan, että jotain puuttuu, mikä se olisi. Avaimeni! Eikö mä nyt pääse kotiin vai? Ei ole todellista, että varmasti tippuneet sairaalassa. Pitäis mä mennä etsiin niitä? Ehkä silloin, kun otin vihon laukustani. Minun on mentävä takaisin. Well, this will be creepy. Vastaanottotiskelijöitä ei ketään. No, on aika myöhä. Tai siinä on jossain, en mä tiedä. Onko se normaalia? Saan vilun väreitä, koska täällä on niin hiljaista. No, sairaaloista saa muutenkin. Prepare for a jumpscare tai jotain sellaista. Hissi yöllä, miksi on jotenkin eri asia? Käytävä yöllä. Täällä ei oikeasti ole ketään, no kaikki varmaan nukkuu. Missä avaimeni oikein ovat? No, sitä pitää etsiä. Oliko tuolla aiemmin verhot? Eikö toi ikkunat ollut ennen auki? Niin miksi ne on nyt peitetty? Tuolla ne on! Avaimeni ovat täällä, mutta Lysander on kadonnut. Täällä tapahtuu jotain kummallista. Täällä oleva tunnelma alkaa olemaan painostava. Tyhjä sairaala, se ei ole kovin rohkaisevaa. No ei oo. Sairaalat ei oo muutenkaan, niin sit kun on pimeätä ja tyhjää, niin hyi. Ihan kuin käytävältä kuuluisi mutinaa. Älä hermoile, Ande, et ole enää lapsi. Olenpas, mitä sä lottoot? Huoneeni ovi aukeaa rarahtaen. Holy shit, this is scary as fuck. Mikä tuo on? Ihan kuin se olisi tappaja. Kummitus. Jähmetyn huomaamatta, että sanoin sanan ääneen. Ja se oli kummitus. Vaikeasti. Lysander katsoo minua silmiin. Olen kissa. Pizza, joo, nyt pizza maistuisi. Lysander vie minut pizzalle, tai toisin sanoen minä voin viedä sinut pizzalle, koska olet toipilas. Hän katsoo minua edelleen liikkumatta. Miksi? Ande, tuo miten hän sanoo nimeni. Kuulostaa selvästi siltä, että se tarkoittaa hänelle taas jotain. Oh yeah. Hän katsoo minua eri tavalla. Minusta tuntuu, että hän haluaa minua. Minä muistan. Minä vihaan sinua. Olin unohtanut niin monta asiaa. No näköjään. Muistaaks se taas, herra jumala? Se oli tää all creepiness supernatural shit, joka tapahtui tässä, joka auttoi häntä muistamaan. Astun lähemmäs häntä, liikuttuneena hänen kasvoillaan näkyvästä tunnemyrskystä. Mitä ihmet? Älä kysy, onko tämä joku vitsi? Ei oo, tähän totta. Hypähdämme molemmat säikähdyksessä Lysanderin kanssa. Nyt teille vierailu aika poistu täältä välittömästi. Anteeksi, minä vain unohdin. Poistu nyt heti, neiti, et ole perhettä, sinulla ei ole mitään oikeutta olla täällä. Fam equals friends, joten fuck off. Lysander näyttää olevan pyörällä päästään. Hyvä on, minä menen, lopettakaa kuitenkin tuo huutaminen, että kun näe, että hän on shokissa. Ja nyt on silleen, voi helvetti. Hän ottaa Lysanderia käsivarsasta kiinni ja vie hänet sängyn luo. Mene makaamaan, minä huolehdin hänestä, voit lähteä rauhassa. Okei. Okay. En tosiaan onnistu ymmärtämään tuota sairaanhoitajaa. Ehkä se on vähän bipolaarinen, mutta mä lähden mielelläni. Ei mitään tarvetta jäädä tänne. Nousin bussiin hieman häkeltyneenä, ihan kuin säde olisi herättänyt minut unesta. Älä herätä mua, säde. Se hetki, jonka elin Lysanderin kanssa, oli unelias. Ihan kuin olisimme eläneet uudelleen sen hetken, kun tapasimme. No, ehkä tavallaan elettiinkin. Ja olen varma, että se sai hänet muistamaan. It's lit. Mutta jos hän muistaa minut, muistaakohan kaiken muunkin Niinan, Rosan ja jopa sen, että hänen isänsä on sairas. Kuka taas olisi häkeltynyt tuollaisesta tietomäärästä? Niin, ehkäpä hän vaipuu koomaan. Minun ei tarvinnut selittää vanhemmilleni myöhäistä saapumistani kotiin. Miksi? Hän oli tättänyt minulle keittiöön pienen viesti, jossa hän kertoi lähtenänsä kaupungille viettämään romanttista elokuvailtaa. Reilu peli. Oisitte ottanut mukaan. Sattuipa sopivasti. No hyvä. Ja hän haluaisi joutua heti kertomaan, mitä sairaalassa tapahtui. Ehkä mä olisin enemmän huolissani siitä, että niitä skitsoisi siitä, että sä tulit niin myöhään kotiin. Seuraavana päivänä herään outoon tunteeseen, oh my god. En pysty ajattelemaan mitään muuta kuin Lysanderin ilmettä, joka näytti siltä, kun hän olisi muistanut minut.
Odotin melkein, että hän tulisi kouluun tänään, mikä oli kyllä typerää. No niin oli, koska hän ei ole vielä toipunut. Hän ehkä haluaisi jutella jo Rosan kanssa. No niin, Nadja, sinun on lähdettävä kouluun tai myöhästyt vielä. Story of my life. Elämä jatkuu, sinun pitää mennä kouluun. Hyi ei. Mut mennään nyt kuitenkin. Oho, mitä helvet. Who is this man? Oho, eikö mä sanoisin jo. Hassua, mutta olen ajatellut, että käpysin alle kavereita koulun ulkopuolelle. Eikö se on sen broidi? Tai kavereita ylipäätään. Käpysin on jonkun kunniseurassa, mikä on aika yllättävää. Ehkä se on hänen veljensä. Sitähän minäkin. Kerroinko sinulle, kuinka kaunis olet? Nyt mä oon silleen, mitä helvet? Varmaan ainakin 10 kertaa, mutta pidän siitä. Onko se löytänyt jonkun Tinderistä? Jonkun fuckboy, oh my god. Tässä jaksossa tapahtuu niin juttuja, ettei mitään järkeä. Tulen hakemaan sinut illalla, jos käy. Ok. Juu, tietenkin. Kundi kumartuu sutelemaan Käpysinia määrätietoisena. Se näyttää 5-vuotiaalta. En voi uskoa, että Käpysinillä on poikaystävä. Okei, en olisi uskonut. Ehkä hänellä on sellainen puoli, jota hän ei näytä muille, mutta hän näkee sen. Nähdään illalla, kultaseni. Minun tulee ikävä sinua, lopettakaa. Hyi, uskomatonta, niinpä. Ja se kodissa sanoi, että Käpysinillä on poikaystävä. En olisi kuvitellut, että kyse olisi kunnista, jolla on yhtä erikoinen tyyli. Miks et? Käpysin on yhtä erikoinen, eikä sillä edes ole mitenkään erikoinen tyyli. Se on vähän hipster. Haloo, ihan normaali. Hän vaikuttaa myös hieman nuoremmalta. No niin, vaikuttaa, yli 5-vuotiaalta. Semmoinen vahtosammutin tossa kävelee. Missä kohan ovat tavanneet? Tinder! Mut niin piti mennä sinne kouluun. Mitä täällä tapahtuu? Hyi kamala, onko se joku vitsi? Hällättävää! Levisikö mun nudet? Oi ei. Minua hävettää sinun puolestasi Käpysin. Mitä vittu? Laiset poikaystäväksi lapseen, kuka edes tekee noin? No niin, mä arvasin, että on joku pedofilia syyte. Puhumattakaan hänen vaatteistaan siis ihan oikeasti, silmiini sattuu. Herra jumala, Rebecca tai Felicia, mikä sun nimi on, rauhoitu. Eikö se nimi ollut Charlotte? Mitä oikein ajattelit? Minä ajattelin vain itseni niin kuin tällaisessa tilanteessa pitääkin, koska kenellekään mulle ei kuulu, kenen kanssa sinä seurustelet, paitsi no jos on tietty lapsi ja en mä tiedä, kuin vanhoi me tässä mukamas ollaan, niin mä en sit tiedä. Miten kuvitella, että voisimme hengailla sinun kanssasi tuon jälkeen? No, ihan kun toisitte koskaan hengailla, tai en mä tiedä, te ootte outoi muijii. Ettei hyviä valintoja et ole yhtään uskottava. Kapusinin kautta uskottavuus kärsii. Mutta minä pidän hänestä. Sinulla on tosi outo maku. Anteeksi, mutta tämä ei käy päinsä. Sä et käy päinsä. He luulevat olevansa koulun kuningattaria. Se on sietämätöntä, because everybody knows that I'm the queen. Tiedän, ettei Käpysin pidä minusta sen enempää, mutta en voi antaa hänen kohdata heitä yksin, se ei ole reilua. Vai olisko? En kuitenkaan suostu sekaantumaan asiamieleni, ei te kohdata noita kolmea inhotusta varsinkaan puolustaakseni Käpysinia, mutta me puolustetaan, koska me ollaan hyvä ihminen. Because I'm so nice. Keitä oikein luulette olevan? Jättäkää nyt rauhaan, häipykää haaskat. On todella ahdistavaa, että hänen on pistettävä nokkansa joka asiaan. Hyvä, että saan teidät niin ahdistuneeksi, että minulla on niin suuri vaikutus teidän elämään. Hän katsoo ystäviään kärttyisenä. Älä sinä sekaannut tähän, bitch already did. Niin, pidä huoli omista asioistasi. Niin, pitäkää teki huoli omista asioistanne. Ettekö te näe, kuinka paljon sananne loukkaavat? Onko teistä hauskaa satuttaa ihmisiä? Minun ei pitäisi joutua selittämään itseni, mutta jos kerran vaadit, emme tee tätä vain huvin vuoksi, tämä on hänen omaksi parhaakseen. Ai, että se voisi olla joku koulun badass bitch. Ja että se voi niinku miellyttää muita. Sekö on kaiken päämäärä nyt tässä. Mutta kuka sinä olet päättämään? Kukaan hänelle sopiva? Et yhtään kukaan. Minä, snatched. Sun weave lähtee ihan just. Pelkkä inhottava bimbo, joka varmasti tukehtuu pian suureen weaviinsä. Nyt hän on ihan helvetin järkyttynyt. Hän ei voi uskoa, että mä oon näin sassy. Olet saanut hieman liikaa itsevarmuutta. Mulla on aina ollut, mutta tää peli ei oo antanut mun niinku tuoda sitä esiin. Siitä on selvästi liian pitkä aika, kun teimme on siellä jotain. Voi vitsi. Voit esittää leikkikentään mafiosoa niin paljon kuin haluat, Charlotte. Mutta se ei enää liikuta minua. Nyt ne on ihan shook. Elämänne on varmasti todella surullista, kun teidän täytyy aina pelata muidenkin päivä. Snatched. Yrittäkää kerrankin tehdä jotain edes hieman rakentavaa tänään ja menkää muualle. Tällä kertaa menemme vähin äänin, mutta pidä varasi. Joo, joo, en malta odottaa. Ei, Ämpär, odota. Pudistan päätäni turhautuneena. Miten on mahdollista, että Käpysin haluaa edelleen olla Ämpärin seurassa, vaikka Ämpär kohtelee häntä noin, koska hän hakee hyväksyntää. Mutta hänen pitäisi saada hyväksyntää siltä pojalta, jota hän jo saa, joten vaihda siihen. Sinä.
Ja se tuntuu, että saan taas syyt niskoille, niin aivan varmasti. Siinä yhtäkkiä poskata itkun ja lähtee juoksemaan koulun suuntaan. Itkeekö hän, koska mä NS pilasin kaiken vai koska mä olin niin kiltti ihminen? Minä käyn häntä sääliksi. En usko edes kuvitella olevan hänen asemassaan. No, minä täytyy mennä kemian tunnille. Kuvittele, että olisit kapusinin asemassa. Can't relate. En usein tunne oloni yhtä epämotivoituneeksi. Mene kemian tunnille. Se on kai siellä ylhäällä. Tiesitkö sinä, että kapusinilla on poikaystävä? Mitä? Asiat levitään nopeammin kuin Twitterissä. Kapusinis overparty, hashtag that. Amber kertoi minulle asiasta kulkeessaan ohi. Okei. Silleen, kapusinilla on poikaystävä. Silleen, näin by the way, ei liittynyt mitenkään asiaa. Mä en moikannut sua tai mitään, mutta ota tästä tää tieto. Sä teet sille varmaan jotain. Voit sä mennä eteenpäin? Aika hassua, luulen, että minusta on aika pysynistä oli tullut kavereita, mutta hän ei ollut kertonut minulle mitään. Clearly she's a snake and you can't trust her. Ehkä hän tiesi, että kertoisit asiasta heti ensimmäiselle henkilölle, jonka näet. Mitä vittu? Why am I like this? No, ehkä häntä vain hävetti tunnustaa asiaa, jota hänen poikaistansa tosiaan on yhtä nuori kuin Amber väitti. Miksi toi muija on silleen, throw shade at Capucine? Olisitkohan vain katelijan? Oh! Tai ehkä hän vain halusi pitää asian itsellään, joskus on salaisuuksia, joita ei halua kertoa edes kaikkia läheisimmille kavereille. En osaa sanoa, mä sanon B. Toi juttu nousi. Wow, olet oikeassa. Mä olisin voinut olla bad bitch, mutta sen sijaan mä killed him with kindness. Mä olen aina oikeassa niinku yllättynyt nolla. Siinä tapauksessa on sääli hänen kannaltaan, sillä Amber on ilmeisesti päättänyt kertoa asiasta kaikille. En haluaisi olla Capucine juuri nyt. En minäkään. En mä halua koskaan olla. Niinku, haloo. Muutkin tulevat pikkuhiljaa kemian luokkaa, kaikki vaikuttavat levottomimmilta kuin yleensä. Ande, tiedätkö mikä Capucinin on? Oi ei, taas sama aihe. Herranjumala, miksi kaikki niinku on tolleen? Puhutaan Capucinista! Mikä sillä on silleen? No ei ehkä kuulu sinulle. Enkä mä oon sen kaverin, miksi sä kysyt silt. Silt, mult. Silt on minä. Hän juoksi juuri ohitseni eikä vaikuttanut kovin voivan kovin hyvin. Kyseessä on hieman arka aihe. Se johtuu siitä, että pitäisikö minun pitää asiaa itselleni ämpäristä puhuminen hänen veljelleen on aina riskialtista. Älä sano yhtään enempää, voin jo kuvitella kuka on syypää tähän. Niin, tai siis kolme syypätä, jos haluaa olla tarkkoja. Siskoni hänen rikostoverinsa, vai mitä nykkään hänelle. Samalla Delaney saapuu paikan leilei. Tuon ei pidetään luokkahuoneessa eikä käytävällä. Kiirehtikää, tottelemme sanamattomina. Tuohon suuntaan. Toisesti mun ei tarvi niinku olla täällä, että tää menee silleen pälä, jos me päästään pois. Huomaan välittömästi, kuinka erikoinen ja kiusallinen tunnelma luokassa on. Moni opiskelijoista vilkuilee Capucinia edes yrittämättä olla huomaamattomia. Herra jumalaa, voitteko yrittää? Capucin tuntee olevansa varmasti yksinäisemmäksi kuin koskaan Lysenterin hänen työparinsa ollessa edelleen poissa. Oi voi. Hänen silmänsä ovat tähdeköneitä ja hän pakottaa itsensä katsomaan muualle. Voi jukra. Minusta tuntuu pahalta hänen puolestaan. Hiljaisuutta, kiitos. Oliks tyypit mukaan jotenkin äänekkäitä? Avatkaa kirjan sivulta 73. Lukakaa ensimmäinen kappale huolellisesti. Teillä on 5 minuuttia aikaa. Kaikki alkavat lukemaan hiljaisuudessa. Mutta heti kun yritän keskittyä tekstiin, kuulen kuiskelua luokan perältä. Yhtäkkiä joku puhuu kovan äänen ihan tavallaan äänensä välillä rikkojen hiljaisuuden. Niin ruma. Mitä? Kuulen tuveratun nyyhkäyksen ja tuolin raahautuvan lattiaa pitkin. Ennen kuin kukaan ehtii reagoimaan, Capucine juoksee luokasta pois posket märkinä kyyneleistä. Herranjumala, mitä täällä tapahtuu? Hiljaisuus laskeutuu luokkaan. Miksi tää on näin kauhea tää jakso? Kuinka yllättävää, että nyt on aika puhua, kukaan ei sano enää mitään. Nostan käteni ylös miettimättä asiaa. Miksi? Tai no, mä tiedän siis se piirin asioita, niin miksei? Capucine ei voi kovin hyvin tänään, luulen, että meidän pitäisi jättää hänet rauhaan. Ai. That's right. Minulla ei ole kuitenkaan oikeutta jättää opiskelta ilman valvontaa tuntieni aikana. No hän on vähän niin kuin nyt ei tunnilla, joten anna hänen mennä. Annan sinun tehtäväksesi viedä hänet tarvittaessa terveydenhoitajalle. Selvä. Itseään tätä kerjäsin. Kuka menee hänen kanssaan, ei voi koskaan olla liian varovainen. Tällaisina aikoina. What do you mean? Melody ja Peggy nostavat kätensä yhtä aikaa. Sinä, hän osoittaa Peggyä leuallaan. Leuallaan? Kuka osoittaa jotakuta leuallaan? Mitä? Mutta rouva, minä olen oppilaskunnassa ja fuck you, Melody, I choose Peggy. Nyt riittää, me käytetään koko päivän. Poistamme Peggyn kanssa luokkahuoneesta viipymättä. Ja Melody on erittäin butthurt. Mä menin tänne vahingossa takas. Koulutus on ollut hieman kaoottista. Toisin se ei tule olemaan liian vaikeaa teille, kelle sä puhut. Tähän asti kaikki on ainakin sujunut hienosti. Olen jopa huomannut muutaman erittäin taitavan opiskelijan, jolloin osa on yllättynyt minut positiivisesti.
Hyvä, sitten olen todella iloinen. Kuiska, kuinka voin olla varma, että en puhu minusta? Väriympärin musti väreltään puuroa. Minun oli purtava huuteli, jotten alkaisi nauramaan. No, tiedätkö sinä tästä enemmän? Minä tiedän. Mistä sinä puhut, Peggy? Okei. Okay. Yritän olla heti menemättä puolustuskannalle, jos et halua, että kysy lisää kysymyksiä. No voi, perse. Mitä on meneillään Capucinin kanssa? Onko hänen poikansa todella niin ruma? Ei ole. Onko hän joku 13-vuotias kakara? Saattaisi hyvin olla. En oikein ole perillä asiasta. Kuule, minulle mielipiteet hänen ulkonaista, ennenkä tiedä, minkä ikäinen hän on. Ehkä 15. 15! Ei varmasti 15. Asia kuuluu vain Capucinille. Amber ja hänen inhoittavat kaverinsa eivät hyväksy Capucinin valintaa, mutta en ymmärrä, mitä se heille kuuluu. Heidän ei ollut tarkoitus nähdä häntä, eikä minunkaan. On siis turha kirjoittaa tästä artikkeleja ja pahentaa asiaa. Mut sitä mä en tiedä, että miksi sitten meni tolleen julkiselle paikalle mainostamaan niiden suhdetta. Hei, en koskaan sanonut, että tahtoo aikuisen kirjoittaa artikkeli, joten rentoudun vähän. No ehkä mä rentoudun sitten. Olen päättänyt, että en ole sekannut ihmisten henkilökohtaisiin asioihin. Varsinkaan kirjoittakseni asiasta lehti. Niin odota, kun se kuulostaakin, olen vain huolissani Capucinista. Oho, hän ei ole mikään paras kaverini tai mitään, mutta pakko myöntää, että minun käy säälikseen tai nähdessäni hänen surullisen kohdanmetu ilmeensä. Samat samat. Vaikka Capucin onkin bitch, niin hänet voidaan silti jättää rauhaan. Hänen voidaan antaa olla bitch omassa hiljaisuudessaan. Mutta hän silti ansaitsee paskaa jostain, mitä hän ei ole tehnyt väärin. Joten lopettakaa. No mennään, meidän täytyy löytää hänet mahdollisimman nopeasti. No, mennään etsimään siis! Kirjasto on lähes tyhjä. Miten niin lähes? Täällä on vain herra Faradze, jonka on nenä kiinni kirjoissa. Eikö sulla tunti? Hän ei ole täällä. No ei näköjään, et sitä muualta. Boris juttelee opiskelijaryhmän kanssa. Mutta kuka on rikkonut lentopalloverkon? It was me. Puhukaan siitä verkosta, jonka reivimme Prian kanssa jonkin aika sitten. It was me. Syyttää voimatta vastuuta en ota. Peggy, mennään! Mikä sinulle tuli, etkö haluaa mennä varmistamaan pukuhuonetta? Joo, joo, otan nopeasti. Missä hän oikein piileskelee? Hän ei varmasti halua nähdä ketään. Ehkä hän meni ostarille. Odota. Shhh. Laittaa surmensa huolilinjalle ja osoittaa korvaansa. Kuuletko tuon? En. Keskitymällä kuuntelemaan kuulen lopulta erittäin pieniä ääniä. Pieniä ääniä. Kuulen nyökytystä. Katsomme ympärillemme ja siirrymme suihkuja kohti. Hän ottaa siellä suihkun. Kuka siellä? Rouva Delaney antoi meille tehtäväksi viedä sinun terveydenhoitajalle, koska olet selvästikin jossain shokissa tai jotain. Ei, menkää pois, en halua mennä terveydenhoitajalle, haluan vain olla yksin. Okei, okay. Älä ole naurettava. En mä aio jättää sinua yksin tuollaiseen tilaan. Niinpä, kaikkea kamalaa voi tapahtua. Minun on mietittävä, mitä aion kertoa Samille. Mä haluan tietää, onko se nimi Sami vai onko se nimi Sam, mutta koska toi on niinku taivutettu nimi nyt. Okei, okay, se nimi on Sam. Me kutsumme häntä Samiksi. Peggy! Samuel on minun! No kuulette joka tapauksessa. Hän on poikaystäväni. Pilkkaako Amber sinua hänen takiaan? Käpysin ja tuijottamaan Peggyä ja hänen silmänsä täyttyvät jälleen kyynelistä. Sinä mene pois! Mitä? Tiedän kyllä mitä aiot tehdä. Haluat kirjoittaa artikkelin tästä kaikesta. Hän alkaa taas itkemään. Voi jukrampy. Älä itke Käpysin, Peggy. Lupasi, että ei hän aio mainita sinua lehdessä. Tai sinusta. Etkö niin, Peggy? Katson häntä merkitsevästi. Hutsch. Tietenkin toisin kuin luulette, elämäntarkoitukseni ei ole aiheuttaa kärsimystä muille. Vaikea uskoa. Minä. Alan taas itkemään. Haluan olla Samin kanssa, mutta en halua, että Amber kääntää minulle selkänsä. Käpysin alkaa nyhkyttämään niin voimakkaasti, että pelkään hänen saman paniikkikohtauksen. No se saattaisi hyvinkin tapahtua, ja mä muistuttaa minua siitä onnettomuudesta kemian luokassa. Keskity hengityksesi. Teen näin. Peggy hengittää syvään sisään ja puhaltaa ilmat ulos hitaasti. Käpysin tekee samalla tavalla. Ja nyt hän voi paremmin. Vähitellen hän lopettaa itkemisen. Jep. Voi ei, et saanut jaksokuvaa. Miksi en? Mitä mun olisi pitänyt tehdä? I was fucking nice! Kerrankin mä olin erittäin nice, mutta olen aina nice. Ja mä sanon jaksokuvaa. Näin mua palkitaan hyvistä teoista. Menemme pihalle, jotta Käpysin saisi hengittää raitista ilmaa. En voisi jättää Samia joka tapauksessa, minun kävisi häntä liikaa sääliksi. Kukaan ei pyydä sinua jättämään häntä, sinä päätät, kenen kanssa haluat olla. Niin. Paitsi että se, että haluat olla Amberin kanssa tekemisissä, on varmasti huonoin päätös, minkä voit tehdä. Agree with that. Tai no, en tunne Samuelisi, mutta kuitenkin. Hän ei voi olla pahempi kuin Amber, noin varmasti. Ette ymmärrä. Selitä siis meille, mikä sinua vetää Amberin puoleen. Mun seksuaalinen lesbokiintiöni mun Amberiin. Hän on karismaattinen. Mitä helvettiä? Häh? Mitä? Hän ei voi olla tosissaan. Voitte kietäytyä näkemästä totuutta, mutta sanotte noin vain, koska ette pidä hänestä. Se on bitch. Ehkä se on niinku semmonen niinku wannabe sassy, mutta oikeesti se on vaan bitch. Se on huono ihminen, et sä vois sille mitään.
ehkä sun silmissä näyttää karismaattiset, koska se on bitch ja huono ihminen. Ja se näyttää silleen vahvalta ja feminismi kunniaa miehet kumoon. Mut todellisuudessa hän on vaan huono ihminen. Amber tekee vaikutuksen tavalla tai toisella kaikkiin, hän ei ainakaan ole laimia. No, mielemmin otan laimeita ihmisiä kuin semmosia, jotka on ämmiä. Tarkoitatko kuten me vai? Katseemme kohta matkapysinin kanssa. Ja me vedän häntä turpaa, jos hän kehtaa sanoa, että joo. Tarkoitatko minua sanoessasi noin, mä en ole laime, mä oon niinku super swag. Hän kohottaa olkapäitään. Aion soittaa äidille, jos hän voisi hakea minut kotiin. Hän ei selvästi halua vastata kysymykseeni. Sen pesi ensin käydä kertomassa asiasta rehtorille. Juu, minä menen. Hän lähtee kävelemään pois. Hetken luulen, että hän lähtisi sanomaan enää mitään muuta. Ja kiitos siitä, että tulitte etsimään minua. Käpysin kiittää meitä. Wow! Tietenkin tulimme. Niin, mene kotiin lepäämään. Hän nyökkää meille ja lähtee paikalta. Vietin suurimman osan päivää miettiä tätä kaikkea. Ämpärin käytös Käpysinin ja Käpysinin ahdinko häiritsevät minua. Se vahvistaa päätökseni pitää parisuhteeni salassa. No voi jukra. On innoittavaa, kun kaikki tuomitsevat ympärillään olevia pariskuntia. Niinku mitä helvettiä, ne on niinku heteropariskuntia ja nää kohtaa niinku ongelmia kelaa sit, jos joku olisi niinku gay ja sit ne, siinä olisi gay pariskunta, niin millainen soppa siitä syntyis. Mä en halua edes miettiä. On se kyllä hullu, en tiedä mitä se muille kuuluu, jos käpysin Robertin Paulin jakeen tai vaikka yksi alkaisin kääpion kanssa. Sämpön on tuollainen kuullessaan jonkun seurustelevan pojan kanssa, jota hän ei edes tunne. En tiedä, miten hän tulee reagoimaan kuullessaan minusta ja Kenttinistä. Se on silleen mun Kentti! Jonka kanssa hänellä on hieman erikoinen historia. Niin, ehkä huoleni turhaa siitä, mitä hän voisi tehdä. Koska minä maksan takaisin, jos vain pystyn. Mutta toistaiseksi olen valmis kohtaamaan sitä kaikkea. Olenpas. Minun on käsiteltävä kaikki tapahtunut. Okei, okay. Let's go back in time. From the beginning. Ja tiedän yhden, joka tarvitsee varmasti myös puhua. Jonka tarvitsee myös varmasti puhua. Minulla ei ollut tuo tilaisuutta jutella Rosan kanssa kunnolla sairaalavisiitin jälkeen. Haluan myös kertoa hänelle eilisestä. Nyt kun olen enää kotirastissa, voin kutsua hänet yökylään. Jee, oi! Se tekisi meille todella hyvää. Minä löydettävä hänet ennen kuin hän lähtee kotiin. Uusi tehtävä kutsua Rosalia yökylään. En halua puhua hänen kanssaan. No, daa. Mitä enemmän aikaa kuluu, sitä vähemmän luotan häneen. Hän voi jopa olla syypää siihen, että kaikki ovat käyneet sinne vastaan. Ämmär tuntuu kuuntelevan häntä, koska hän on valkoinen nainen ja valkoiset bitch-naiset kuuntelee muita. Hei Ande, moi. Mä en etsinyt teitä, mut moi. Sanoin juuri Violettelle, että olisi kiva viettää aikaa yhdessä koulun ulkopuolella. Aijaa. Vähän kuin silloin, kun menimme piknikille, paitsi että tällä kertaa voisimme kutsua kunditkin. I see what you mean. Se riippuu siitä, mitä teemme. No, juus on hyvä idea. Etkö ole enää kotiarestissa? Haha, en. Rangaistukseni on päättynyt. Hienoa, voimme siis alkaa suunnittelemaan jotain. Juu, mutta ei nyt etsi Rosalia. Ai, milloin sitten? Pian. Ehkä ensi jaksossa. En tiedä. Ilmeisesti kaikki voivat siis onnistua. Missä? Sanot noin, koska olin toivotun tapaus. Etkö vain? Älä aina mene äärimmäisyyksiin. Silloin ei ole mitään syytä suuttua, saat kaikki kiinni opiskelussa uskomattoman nopeasti. Niin, ja selvisin opettajan hullun vaativasta luonteesta huolimatta. Sanoin, ettei sinulla olisi syytä suuttua, en, että sinun pitäisi mahtella liikaa. Varo mitä sanot, se sattuu mitä sanot. Mitä vain vitsailin, sinäkin olit joka tapauksessa edistynyt jollain tavalla. Haha, mitä tarkoitat? Olet paljon rennompi kuin ennen, se johtuu siitä, että hän pääsi. Talotus hihnasta pois. Copyrighted by his parents. Ai, just näin. Tuo on ihan sairaan kiva kuulla. Swag. En olisi uskonut, että puhuisit joskus noin. Yritän pidättää nauroani. Ainakin heillä on kaikki hyvin. Olen ilmoinen Kimin puolesta. Noi on seuraava tuleva pari. Sanon minun sanoneen. Kästiel, miksi olet kellaris? Pidät aika paljon aikaa täällä nykyään, on näköjään. Juu, se on minun asiani, okei. Ootko nähnyt Rosaa? No itse asiassa, hän oli täällä kun saavuin. Hän ei vaikuttanut kovin pirteältä. Ai ei. Luulet, että se johtuu Lysanderista? No aika varmasti johtuukin. Outoa kyllä, en olisi uskonut, että tilanne häiritsisi häntä niin paljon. Miten niin? Tai siis tarkoittaa, että he ovat varmasti nähneet usein, koska Rosa seurustelee hänen veljensä kanssa. Mutta... sä et tiedä kaikkea. No, en tiedä siitä mitään, joten enää jos sekaantua asiaan. Lysander on vähän kuin veli hänellekin. Ei asiaa tarvitse miettiä sen pidemmälle. Ja tosiaan olet oikeassa. Parempi estää häntä epäilemästä asiaa. Nyt ei ole hyvä aika sille.
Joo, tunnen Lysanderin eikä hän avaudu kovin helpolla. En tiennyt, että he olivat niin läheisiä, jos vain tietäisit. Miksi katsot minua noin? Ei ole totta, sinä kuvittelet omiesi kaikesta. Juu, anteeksi, olen ehkä hieman väsynyt ja vain harhaani tällä hetkellä. Hän pyysi anteeksi. Kylläpäs tässä jaksossa nyt tapahtuu asioita, joita ei pitäisi tapahtua ikinä tässä maailmassa. Haha, jos oikein vaivaudut pyytämään anteeksi ja miettimään syytä käytöksesi, olet varmastikin paitsi väsynyt ja vainoharhainen myös kipeä. Hei, varo vain tyttönen. Väsynyt täytyy siten, että voisi ojentaa sinua tarpeen mukaan. Kastelun tolleen, mä ojennan sua silleen niinku seksuaalisella vetovoimatavalla. Täällä on mun boi. Heiti kaksi, oletko nähneet Rosaa? En ole nähnyt häntä viime tunnin jälkeen. Miksi ton hymy aina hyytyy? Ehkä se oli äsken Arminin kanssa silleen hehehehehe. Sitten kun se puhuu mulle, se on silleen, mä en ole nähnyt sitä since last lesson. Kertoko Aleksi muuten sinulle siitä, että hän aikoo kutsua kaikki tekemään jotain koulun jälkeen joku päivä? Juu, ohi mennen. En tiedä mitä hän suunnittelee, mutta pelkään pahinta. Hän on aivan liian innoissaan, joten hänellä on varmasti pahat mielessä. No mitä te teette? Me etsimme juuri Aleksia. Okei, no minä etän teidät jatkamaan tehtävää. Mä näin sen viimeksi puukkarissa. Mä en tiedä miksi oli siellä Violettenkaan, mut siellä ne oli. Vilkaisin kenttiniä. With sexual desire and he has sexual desire for me. Olisin halunnut hyvästä lähennet eri tavalla, mutta se on mahdotonta nyt. mä tiedä käytiks meidän kirjastossa. Okay, so the bitch is nowhere to be found, so what can I do? Toivottavasti olet ripusanut taideteokseni olohuoneeseesi. Tietenkin olen vanhempana ja erityisesti linjojen elegansseja. Ei, mutta ripustin sen lokerikkooni. Voi kauista, sen olen ripustanut. Se on kauhea. Mitä helvettiä? Laitoinko mä sen mun lokerikkoon? En mä muista, mutta ollaan sarkastinen, koska Haha, heillä täytyy olla kamala maku. Okei. Okay. Ihme on tapahtunut löysin, että vihdoin. Ja onks hänellä uutta eyelineri? Varmaan piilaritkin. Ai, hei. Etsin sinua. Halusin olla yksin ja miettiä, olet kovin sosiaalinen tällä hetkellä. Olet viettänyt tarpeeksi aikaa yksin. Halusin kutsua sinut meille tänään yöksi. Se tekisi meille hyvää. Se olisi kivaa. Minun täytyy vain käydä kotona hakemassa kaikki tarvittava. Mihin aikaan haluat, että tulen teille? Tulee vaikka 8. Siten minulla on aikaa käydä ruokaostoksille ja kertoa asiasta vanhemmilleni. Älä huolita ruokaostoksista. Minä tuon meille jotain syötävää. Friendship goals. Keskity sinä vanhempiesi suostutteluun, se tulee olemaan jo tarpeeksi suuri tehtävä. Oh, friendship goals. She gets me, man. Ai niin, en kertonutkaan sinulle. En ole enää kotiarestissa. Hienoa. Mä näen, miten iloinen sä oot siitä. Olen todella iloinen kutsustasi. Illassa tulee erinomainen, nähdään siis pian. Juu, mahtavaa, niin täytyy mennä kotiin kysymään, mitä mieltä vanhempani ovat ideasta. En ainakaan usko, että he sanoisivat, ei. Kuin Maija vilkkumaa. Hei, kullanmurin, hei isä, miten päiväsi meni? Aika väsyttävästi, mutta se oli kuitenkin antoisa. Aha. Entä sinun, se oli aika tapahtuma rikas. Teini juttujain, vain. Voin kuvitella, et voi. Muuten, koska teini-ikäisen usein keskustelun tapahtumarikkaa päivän jälkeen, ajattelin, jos voisit tehdä minulle palvelukseen. Pelkään jo pahinta. Iso rakas. Voisiko kaverini Rosalia tulla meille tänään päivälliselle ja jäädä sen jälkeen yöksi? Hymyilen hänelle mahdollisimman kauniisti. Olet ihan mahdoton. Hän alkaa nauraa. Koska ei ole viikonloppu, kysy vielä äidiltäsi, mutta minua se ei ainakaan haittaa. Boi, haittaa mikä. Että Rosalia tulisi tänään meille yöksi. Nyt on silleen, bitch, ei mitään ongelmaa. Hän on tervetullut. Hienoa, kiitos paljon. Yes. Se ei ollut vaikeat. Minusta tuntuu, että minun ja vanhempini välit ovat lopullisesti parantuneet. Jos se vaan voisikin tarkoittaa iloisemman aikakauden alkua. Rosa saapuu 8, kuten olimme sopineetkin, kädet täynnä ostoskasseja. Kerran joku sanoo keltanajan. Valmistatko sinä tämän kaiken? Mitä helkkaria? Luuletko Todd? Liin kaveri työskentelee pitopalvelussa pian näet. Kaikki on herkullista. Symien vanhempien kanssa, jotka selvästi nauttivat Rosan seurasta. That's because she's a nice girl. Minusta tuntuu, että he pitävät hänestä. Autoimme vanhempieni siivoamaan pöydän Rosan kanssa ja menimme sitten huoneeseeni. Voinko mennä vaihtamaan vaatteet kylpyhuoneeseen? Bitch, miksi et voi vaihtaa vaihde niitä minun edessäni? Tietenkin, minä vaihdan sille välin täällä. Okei, tulen pian takaisin. Avaan vaatekaappini. Nyt on aika testata uutta yöasuin siihen sopivia ballerinoja. Älä nyt sano, että mä laitan sen uudelleen päälle. Pitäkö mieltä Rosa tulee olemaan asusta? Valmistaudun nukkumaan menoon. Okei, eli se oli jo mulla päällä, niin joo. Mä menen nukkumaan takki ja pipo päässä. Rosa tulee pian takaisin huoneeseeni. Girl, you looking fine as fuck. Kiemurtelen kiusantuneena hänen katsoessaan minua. Wow! Auts korvani hiljempaa, että vähänpäni luulet, että jokin on vinossa. Vai sellaista? Oh my god.
mutta tuo uipuku on vain niin kaunis. Aha, ajattelenkin, että pitäisit siitä. Olen melkein jopa kateellinen. Mä voin ottaa sen poiskin ja antaa sen sulle. Okei, okay. Olet todella viettelevä noin herran vitsi. Rosalia, kiitos. Istumme sen kynilaidalle ja sitten teemme tyttöjuttuja. Minusta tuntuu kuin kiduttaisit itsesi turhaan. Tämä on kuitenkin todella vaikea tilanne ja minä tunnen syyllisyyttä. Minusta tuntuu kuin olisin Lysanderille jotain velkaa ja samalla että valehtelin Liille. Mitä oikein selität, että olet Lysanderille mitään velkaa, paitsi ehkä sen, että tuet häntä parvesi mukaan, mutta senhän sinä jo teet, vai mitä? Niin, mutta minusta tuntuu, että kun olisin antanut hänen ymmärtää, että välillämme on jotain, jos ei ollutkaan tahallista, et voi syyllistää itseesi. Niin, ja mitä tulee Liihin, voi oikeastaan puhua valehtelusta. Asian salaminen myös valehtelua. Salan häneltä jotain ja hän vaistoaa sen, oikeasti. En ehkä puhuisi asiasta hänen kanssaan, saattaisi vahingoittaa hänen ja Lysanderin välejä. Ei siitä ole mitään hyötyä sitten, kun Lysanderin muisti palautuu. Hänen tunteensa sinua kohtaan on varmasti menneisyyttä, jos hän todella on päässyt yli sinusta. Mutta se on varmaan palannut siihen aikaan, kun se ei päässyt yli siitä. Joten lähtöpisteessä ollaan. Sanot noin, kun asia olisi ilmiselvä, mutta emme voi tietää, tuleeko hänen muistissa palautumaan joskus. No aivan varmasti tulee. Jos tämä on millään tavalla salkkareiden tapainen peli, niin aivan varmasti tulee. Sitä puheen ollen. Mitä? Se on toinen syy, miksi olisin nähdä sinut tänä iltana. Tänä iltana? Minulla on sinulle jotain kerrottavaa. Kerro. Kerron hänelle yksityiskohtaisesti viime yön tapahtumista. Selitin idästä tuoda muistivion sairaalaan, fieskosta, mitä siitä seurasi, sekä siitä, kun menin takaisin sairaalaan, ja miten minun tuntui, kun sinne olisi taas muistanut kaiken. Ei ole totta ollut kuin todella, että en voi olla varma sestä. Se hirveä sairaanhoitaja heitti minut ulos, enkä voinut kysyä yhtään mitään. Nyt Rosali on silleen, mennään. Sitten silleen, ai näissä vetimissä, just näissä. Ja sit poliisi pidättää meidät, ja meistä tehdään rikosrekisteri, ja meistä tulee hirveän bad bitches of the town. Mutta, tiedätkö Lee ja hänen äitinsä tästä, meidän on kerrottava heille. Ehkä ei ole hyvä ajatus herättää heidän toivoaan ilman todisteita. Ja varmasti käydät hänen luonaan taas pian joka tapauksessa. Niinpä. Mielestäni he olivat menossa taas tänään. Outoa, ettei Lee ole sanonut minulle mitään. Haluatko yrittää soittaa hänelle? Hän nyökkää. Ai tähän aikaan, no en tiedä, paljon kello on varmasti jo reippaasti yli 8. No varmaan jo yli 9 ihan varmasti. Hän on usein sängyltä laittaa puhelimen korvalleen ja alkaa kävelemään edestakin huoneessani. Jos sä jatkat tuota kävelyä, mun huoneeseen tulee lattia. Lattia. Reikä. Kolo. Ei ole totta, hän ei vastaa. Miksi hän ei vastaa minulle? Rauhoitu, ehkä hänen puhelimessa on jokin ongelma. Tai sit hän on nukkumassa, tai sit hän on Lysanderin kanssa, joten hän on laittanut puhelimen äänettömälle. Monta vaihtoehtoa löytyy. Kuule, mietitään asiaa huomenna. Tänään minä pitäisi rentoutua yrittää viettää mukava ilta. Mutta tämä on tärkeä, minun on saatava tietää. Kuule, kello on jo paljon ja hänen muistinsa on palautunut. Joko hänen muistinsa on palautunut ja hän tarvitsee aikaa hänen kaiken käsittelyyn, tai hän ei muista mitään uutta, emmekä voi asialle mitään. Mutta minun on saatava tietää. Ei nyt juuri meillä tarvitse viettää aikaa yhdessä. So come on girl, tuu mun vällöjen väliin. Hän syöksyy halamaan minua tiukasti. Ihan hullua minusta tuntuu, että roolimme ovat vaihtuneet tänään. Sinä puhut minulle järkeä ja minä tarvitsen vakuuttelua. Sitähän varten ystävät ovat. Ei se voi olla aina toispuolista. Se on totta. Goals. Keskustelun jälkeen tunnelma keveni huomattavasti. Jutteli kääntyi myös mukavimpiin aiheisiin. Kerro Rosali, mitä tiesin Käpysinistä ja Samuelista. Mitä? Miltä Käpysinin poikaista siis näyttää? Hold up, mä etin sen Instagramin. En suostu uskoa, että hän on niin outo kuin Amber ja Charlotte väittävät. No se on totta, hän vaikuttaa aika nuorelta, hänen tyylinsä on hieman omalaatuinen. Minusta hän vaikuttaa mukavalta. En ole koskaan nyt Käpysinne yhtä hellenää kininkään seurassa. Hänen selvästi on minun tyyppiä, mutta makuassa ei voi kiistellä. Mä sanon B. Okei, kyseessä on siis hyvä tyyppi. En minä niin sanonut, näin hänet vain vilaukselta. Kuka tietää, ehkä Käpysin esitelee hänet meille myöhemmin. En olisi niin varma, kyse on kuitenkin Käpysinistä. Ehkä tämä koko juttu saa Käpysin avaamaan silmänsä Amberin suhteen. Ehkä hän lopettaa Amberin perässä juoksemisen ja alkaa hakeutumaan hyvien ihmisten seuraan. Sen päivän kun näkis. Kuten sinun ja minun. En mä ole nyt varma, pystyykö tällaiseen sitoutumiseen. Menet hieman asioiden edelle, Käpysin ei ole koskaan pitänyt minusta, joten en usko, että hän kääntyisi puoleeni noin vain. Olet kuitenkin hänen tukenaan nytkin. Se on totta, mutta se ei nyt riitä pyyhkimään pois kuukausien verbaalista tappelua. Rosa kohottaa olkapäitään. En tiedä, olen varma, että kaikki saa hänet kehittymään. Oh my god, Käpysin kehittyy, voitko uskoa? Se on mahdollista. Hän on Pokemon. On kuitenkin yllättävää kuulla, että hän on parisuhteessa. Meidän luokkalaiset on uskonut... En olisi lyönyt vetoa hänen puolestaan. En minäkään.
Kenen sitten olisit ajatellut olevan parisuhteessa? Mun, se sanoo mun. Amberi. En ymmärrä, miten tytöllä joku yrittää niin paljon, niin ei ole poikaystävä. Jännää. Ehkä yli siksi, että hän yrittää liikaa. Sellaisella tytöllä on usein hieman typeriä kundia, jotka ovat valmiita kaikkien voidaanko seurustella heidän kanssaan. No meidän koulussa ei ole sellaisia tyhmyreitä, mutta meidän koulun kundeilla on tasoa girl snatched, joten se selittää ehkä asian. Ehkä se johtuu siitä, että hän keskittyy edelleen kästieliin. Oliko se oikeasti kästi? Se on mahdollista. Hän haukottelee. Meidän pitäisi mennä nukkumaan myöhemmin ja meidän on oltava koulussa aikaisin. Mä katsot väsynä, että haluaisitko kahvia? Tyrsistäkö Amberin rakkauselämästä puhumme sinulla noin paljon? Oh my god. Mä haluan heittää shadea, en mä tiedä oliko se hyvä. Haa, se voi olla. Juttelivatko kaikki asiasta ja silloin, kun aloit seurustelemaan Liin kanssa? Jos vain tietäisit, se on aina sama juttu. Kaikilla on mielipide kaikesta. Varsinkin toisten rakkauselämästä näköjään. Ymmärrät siis, miksi halusin pitää suhteeni salassa. En koskaan sanonut, että olisin asiaa vastaan. En sano, että se olisi paras ratkaisu, mutta jos se sopii sinulle näin alkuun, se on pääasia. Jatkamme myöhään yöllä jutelleen kaikesta juoruluin ja salaisuuksien kertomisen välillä. Mä sain kuvan! Oh my god, we're so gay! Hei, mulla on weave! Ei mulla oo tällaista tukkaa. Mulla on weave. Weave! Miss on mun weave? Luulen, että tunsimme molemmat olemme rennoiksi. Lopulta nukahdimme täysin uupuneina. Aloitamme seuraavan päivän erittäin toiveikkain. Oli niin varma, että Lysanderin muisto oli palautunut, joten luulin näkeväni hänet kaikkialla. Tyttö, sä oot sekaisin. Odotin hänen palaavan kouluun minä päivänä hyvänsä. Mutta päivät kuluvat, eikä Lysanderia näy. Li kertoi Rosalialle, että Lysander näytti muistavan jotain asioita lisää, mutta ei kertonut sen tarkempia yksityiskohtia. Li sanoi myös, että Lysander oli päässyt kotiin sairaalasta ja että hän oli lähtenyt maatilalle lepäämään vanhempiensa luo. Ainakaan hän ei ole enää vaarassa. Se on pääasia. En voi kuitenkaan olla olematta hieman huolissani. Koulupäivä päättyy. Minun täytyy vain käydä kuvataideluokassa hakemassa väriympyräni ennen lähtöä. Mitäkö mieltä Patrick on työstäni? En haluaisi tuottaa hänelle pettymystä. Hän on niin kärsivällinen meidän kanssamme. No mutta! Me saamme tietää Patrickin mielipiteen ensi jaksossa, koska tämä jakso on jo ihan selvästi pitkä. Joten kiitos sulle niin paljon kun katsoit. Nähdään taas ensi videon parissa. Ja siihen asti, moi moi!